No niin, oikein mukavaa iltaa täällä ja täällä sitä meikäläinen paunaa kotiin menemään täällä ja otin nyt GoPron tässä messiin, että mä voin kuvata videon tässä sitten kotimatkalla täällä ulkoilemassa ja on kyllä niin, voin sanoa, että on niin karsee ilma, kun tietäisitte, voi pojat ja likat, kun tietäisitte, minkälainen ilma täällä on nyt. Mä oon ihan märkä ulkona ja täällä vähän sataa, vähän tihuttaa vettä, tämmöstä oikein niin kuin vettä sataa. Niin kuin sataa, pientä tihutteluvettä tulee ja on tää kyllä semmonen sää, että voi morjes ja oikein mukavaa neljättä adventtisunnuntaita täältä keltaisten katulamppujen kohdalta. Nääkin vaihtuisi onneksi LED-kunnollisiin valoihin, ettei ne ole tätä keltaista haista paskavaloa, vaan ne vaihtuu onneksi kunnon LED-lamppuihin, jotka näyttää ton valon sitten kunnolla sitten, että ne ei ole tällaista arvaa minkälaista valoa, että nämä valotkin vaihtuisi vähän siedettävämmäksi nämä valot. Nämä keltaiset lamput, niin saadaan videostakin parempi, ettei video ole keltainen kokonaan sitten, että tässä sitten mennään kovaa vauhtia kotiin päin, että saadaan tästäkin ulkoilusta jonkunlainen ilma ja tämmöstä niinku täällä sitten tässä on nää, kun sanotaan, niin tässä on nyt nämä LED-valotkin paljon paremmat nyt kun te näette, niin valaiseekin täällä paljon paremmin tässä tunnelissakin, kun kuvataan video, niin tässäkin kun on nämä LED-valot, ne pitää olla tällaisia LED-valoja, että valot on parempia. Tässäkin ne ei ole keltaista, tämä ei tule keltaiseksi, kun katsotte, niin video ei tule keltaiseksi nyt, että tämä on aito ja värit on kohdallaan, kun täällä on, nämä on valot on kohdallaan, nämä on kohdallaan, mutta tämä ilma on vaan tämmöinen karsee tämä ilma täällä nytten. Hirveen karsee ilma täällä nyt, kun täällä ulkona ollaan ja tämmöstä niin varovasti pitää mennä, että ei, kun kamerassa on nyt tämä suojakuori, missä on mikit tässä suojakuoressa, tiedätte varmaan suojakuoren, niin se ei kestä vettä yhtään, se ei ole vesikelpoinen, mutta onneksi se pikkusen tihuttaa vettä, niin se vähän ehkä kestää, ihan vähän voi kestää. Tai sitten se menee tästä pienestäkin vesisateesta paskaksi, mutta sitten menee paskaksi, jos ei voi mitään, niin ei voi mitään, jos se on paskana. Sille mä sitten en voi yhtään mitään, jos pienestäkin vesipisaroista se on paskana. Niin kuin sanottuna hajalla, rikki, ei toimi, mutta toivottavasti se toimii, mutta täältä mä nyt menen tästä sitten kotiin päin. Kävelen tästä kotiin päin tässä sitten. Sitten täällä pimeässä mennään, ei oikeastaan varmaan tästäkään videosta saa yhtään mitään, kun ei mulla ole mitään lamppuja tai mitään sellaisiakaan tässä, kun mä kuljen täällä. Ja onko näistä keltaisista valoista mitään, että mun naamakin varmaan on ihan keltainen. Vaikka ei mun naama ole keltainen, mutta se varmaan tekee nämä lamput tekee varmaan sen sitten sellaiseksi niin kuin naamankin kelta tai videonkin keltaiseksi videoksi. Ja sitten ihmetellään, miksi video on keltainen. No, miksiköhän? No, kattokaa katuvaloja, kun tää heijastaa niin keltaiselle tämän katuvalot. Tuolla kuoltiin tuolla tunnelissa, niin se oikein näkeekin, kun tuolla se valaisee hienosti tuolla päin, kun siellä on oikeat valot, oikeat LED-valot. Ja nämä on tätä tämmöistä, mitä sanottuna, jotain, mä en tiedä mikä valo tää on, tää tämmönen keltainen valo. Niin tää on ihan, tuntuu, että tää on ihan tämmönen, ei tuo oikeutta videoon, mutta ei voi mitään. Täällä sitä vaan nyt pimeässä tihkusateessa. No niin, saatiin ihan sekin sitten videolle sitten toi junan äänet sitten. Mutta tällainen ilma tällä kertaa neljäs adventtisunnuntaina. Eikö se ole hienoa, kun ei tule lunta. On niin pimeetä, että voi morjesta pöytää. Paljon parempi se olisi, kun olisi sitä pakkasta ja lunta. Niin valaisis. Mutta näihin pitää tyytyä. Mikä nyt on tää ilma, niin pitää tyytyä tähän
tähän ilmaan sitten, että kun ilma on tämmöinen, niin tähän on tyydyttävä. Ei me voida tälle, tälle ei voi yhtään mitään. Me ei voida tälle asialle yhtään mitään, että tämä ilma on nyt tämmöinen. Näin karsee ilma, niin me ei tälle, oikeastaan me ei tälle itse voida tehdä yhtään mitään. Että kun tää on tämmönen tämä. Ja kun on näin pimeätäkin täällä, niin tota. Ja GoPro ei saa tarpeeksi valoa, että pitää tuossa olla sellaiset valoheittimet nyt mukana, niin näkyis videollakin, että mitä täällä videolla tapahtuu. Ääniraita vaan kuuluu ja video on niin pimeä. Nyt kun mä tuun tähän, niin katulampulle, niin nyt te näette keltaisen pisteen tuolla ja viivoja. Se ei, niin kun, se ei saa sitä valoa yhtään. Niin. Mutta semmoista se vaan on. Nopeasti tulee kello on 4, vähän yli 4 kello. Ja täällä on niin pimeätä kuin olla ja osaa. Yhtään ei vala se mikään katulamppu. Se hukkuu toi valo, kun se ei ole oikeeta. Se ei ole kunnon LED-valo, niin se ei vala se, tämä katuvalo tässä. Kun mä seison tässä tän tolpan luona, niin tämä ei vala se. Toi valo ei vala se mihinkään. Se ei tähän vala se. Tässä ei tule valaisuutta. Mulla pitäisi olla nyt joku valoheitin tässä, ja mä voisin näyttää teille, kuinka mä saan valoheittimellä, tai sitten tuolla tollasella taskulampulla, kuinka mä saan valoa videolle, kun siinä on kunnon valo. Mut kun tämä valo, mikä tässä nyt on, niin ei se heijasta. Se ei tälle videolle, sori vaan, se ei vaan videolle pääse heijastaa valoa tarpeeksi. Toi ei anna valoa. Se antaa pikkusen valoa, mutta videolla se ei anna mitään. Niin sen takia mä oon noissa sanonutkin, että kuinka noi ei toimi nämä katuvalot, ei toimi mihinkään suuntaan, kun niissä ei ole sitä kunnon valon heitintä, niin sanottuna kunnon LED-lamppuja, jotka sitten, ja ainoa kuka nämä maksaa sitten nämä, että ne vaihdetaan nämä valot sitten oikeisiin valoihin, niin veronmaksajat sen maksaa senkin lystin, että kun niidenkin vaihtaminen maksaa, niin sitten se on veronmaksajat sitten senkin lystin maksaa. Sen takia niitä ei niin vaihdeta vaan tosta noin vaan, että käydään katuvalot vaihtamassa oikeisiin lamppuihin. Mutta ei tässä nyt sen ihmeempää, niin täällä tuulisessa mennään. Ja tää on tämmönen niin kuin vähän niin kuin pimeessä puhumista. Näin, videosta siis, kun voi puhua pimeässä. Saman tien kuin mä puhuisin ihan pimeässäkin. Pitäisi jonkun monologin pimeässä. Pitäisikö tehdä semmoinen video, missä mä puhun monologi pimeässä. Pelkästään ääni kuuluu ja mitään ei näy. Tää on vähän samantyylinen tää ulkoiluvideokin nytte. Ääni kuuluu, mutta mitään ei näy. Että sellaista. Joo, muuten menee ihan mahtavasti tämä 4. adventtisunnuntai. Mä lähden vähän meidän kotiin vähän poltteleen kynttilöitä ja menen suihkuun ja nauttimaan tästä sunnuntaista. Niin kuin täysin rinnoin sunnuntaista nauttimaan sitten. Ja sellaista pientä. Ei tässä oikeastaan mitään sen ihmeempää ja juomaan kahviaa. Kahvihammasta kolottaa siihen malliin, ettei ole mitään rajaa. Suihkun kautta ja samalla mä huljutan sitten varpaanikin kuumassa. Siinä tietyssä vedessä, että saadaan toi kynsivallin tulehdus pois. Niin sen mä huljutan sitten samalla siinä ja sitten oon vaan siinä tietokoneella ja huljutan sen pois sitten. Ja tässä oli tää, mitä mä otin kuvankin tästä, että jonkun maski on jäänyt tänne. Kukahan on jättänyt maskinsa siihen. Mut joo, tämmöstä. Vettä sataa ja noi, vettä sataa ja heikkoja hirvittää. Kyllä tää takkikin on semmonen kostean märkä takki, mutta ei ole sisälle, se ei ole läpipäästänyt vettä, vaan takki on päältä
kostean märkä, niin kuin tämäkin kamera on nyt kostean märkä kamera, kun täällä pikkusen tulee tätä pientä, ihan näkymätöntä sadetta, vaikka tänään ei pitänyt sataa yhtään, niin kyllä täältä silti sataa ja tihuttaa pikkusen semmoista märkää tulee taivaalta, joka ärsyttää niin saatanasti, mutta me ei vaan sille voida nyt yhtään mitään. Mä toivon, että tämä kameran mikkisysteemi ei mennyt paskaksi nytten. Ja mä en tosta kurasta mä en nyt mene, kun se on kurassa. Siitä voisi oikaista, mutta kun mä en sitä oikaise, kun se on kurassa, niin saatanasti kurassa, niin mä en oikaise siitä, vaan oikaisen tosta roskisten kohdalta. Sellaista, keltaista. Näin. Ja eikö kuulu hienosti, kun mulla on reppu selässä, niin se pitää kauhean kolinankin toi mun reppu tuolla selässä. Kauheasti se kolisee ja paukuttaa menemään. Hyvin kyllä näyttää videolla sillä lailla. Aika tunkkaselta näyttää videolla, kun tuota katsoo tuota kuvaa. Niin aika tunkkainen kuva on. Vähän kuin perunalla olisi kuvattu. Mutta joo. Toivottavasti ääniraita toimii sillain suhkoot hyvin, ettei tarvi sitten ihmetellä ääniraitaa, että ääniraita olisi mennyt sitten kokonaan ihan mutkille. Mut joo, saatiinpahan tässä sitten jonkunlainen lenkki aikaiseksi sitten tästä, että nyt on lenkit tehty ja taas on hyvä mieli, se on se hyvä mieli, että lenkki on tehty ja on sitten hyvä mieli siihen suhteen, että lenkki on tehty. Se on se positiivista, että mä sain ulkoiltua ja tehtyä sen lenkin sitten. Sen miten toi varvas antaa myöden nyt se on paljon parempi ollut toi jalka, että ei tullut ainakaan särkyä tohon varpaaseen, että siihen ei särje, tuota varvasta ei särje nytten. Se onneksi toimii, kun mä oon hurjuttanut sitä aineella, niin hurjutan sitä sitten, mutta ei tässä sen kummempaa, niin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.